No niin, nyt tämän hökötyksen, jota sinulle tehdään, se koko ajan muutetaan. Siihen otetaan koko ajan pois rakenteita. Koitetaan pitää tämä semmoisena sisältä niin kuin kasvihuoneenomaisesti aurinkoisena. Suojamuovi tahtoo tässä, tämä kasvihuoneen muovi tahtoo rapistua, pitää olla oikea kasvihuone. Tämä tehdään joka vuosi pikkusen oiotaan ja poistetaan rakenteet ja sitten vähän kohotetaan sitä niin kuin alhaalta ylöspäin. Tässä on semmoinen oikea kasvu, joka on monivuotinen. Mutta kun se maksaa, kaikki maksaa kahden vakuutuseläkkeen ja sitten tätä rakenteita koko ajan niin kuin niitä muutetaan, ja se pysyisi valoisana ja avarana kokonaisuutena. Ja tähän tulee tämmönen, tätä on jo kohta 10 vuotta tehty, tämä hökötystä. Tähän on käytetty kuin jonkin verran mittaamista. Tämä on tehty vanhan ajan silmänvaraismitalla ja mittomisella. Siihen koko ajan rakenteita uusitaan ja sitten pitää tämä kasvihuoneen muoviakin uutta ottaa tähän prosessiin. Entinen tulee tiensä päähän. Se pitää puhdistaa tämä ja haravoida tämä muovi koota tuolla takapihalla tuonne polttopaikalle. Puhdistaa tämä luonto ja tämä sisältä pitää puhdistaa koko tuo tila. Multa ja siellä on niitä syksyn lehtiä, tämmöistä karike, eli niin sanottua tämmöistä kateviljely, tai noissa soikoissa on syksyn lehtiä, sitä tarvitaan multaa ja vähän semmoista Kekkilän apulantaa, että tämä sieltä sitten kaivetaan ja muokataan semmoinen kateviljelytila muutamalle kurkulle, kurpitsalle ja kasville. Tai kun saa semmoisen oikean vahvan muovikatteen, semmoisen muovilevyn päälle, niin tämä voisi toimia se talvella semmoisena varastona kaikille näille kesän toimien tarvikkeille ja systeemeille. Nyt tätä on rakennettu tätä hökötystä hyvin silmänvaraisesti ja poistetaan jatkuvasti osia, oijotaan, kootaan ja touhutaan ja sitten joudutaan kokoamaan sinne polttopaikalle melkoista kaikesta moskaa, roskaa ja jätöstä. Tämä on tämmöinen rakenteluomainen vaihe. Täytyy nyt lopettaa ja siirtyä sitten siihen, että tähän pannaan se muovi päälle ja sitten syksyllä jatketaan tätä rakentamisen ja erilaisten asioiden poistamisen ja uusimisen systeemiä. No, meillä on se tavara, jota muut ei käytä enää rakentamiseen eikä mihinkään muuhun semmoisen rakentamiseen. Aina pitää ostaa uutta ja uutta. Silloin kun tämä on niin kuin kierrättämisen juttu puhtaimmillaan. Kaikki tarvikkeet ja materiaalit ja välineet maksaa kahden vakuuseläkkeellä. Eli artisti maksaa aina, kun se touhua. Taide maksaa ja taidetta on ollut vuosia varaa tehdä sen takia.